Moi kaikki, mä oon Onsku Boy. Tänään mä pelaan mun kaverin kanssa vähän futista. Ja joo, täällä on mun maailman paras maalivahti. Aina valmiina siellä. Ja joo, mennään suoraan video pariin. Okei, me siirrettiin vähän kameran paikkaa, kun tota... Mä just äsken vedin sitä. Niin, hän veti kameraa päin, niin toivotaan, että se ei nyt mene kameraa päin. Kiitti kun katsoit videon, muista tykkää ja tilata. Tää oli pelataan futista video ja joo, moikka!